Tervetuloa oppimaan lämpöpumpuista. Tämä kurssi on kaikille tiedonjanoisille, jotka haluavat oppia uutta suosion nousseista, ympäristöystävällisistä lämmitys- ja ilmanvaihtoratkaisuista. Tarjolla on innostavia oppimismahdollisuuksia eri tavoin. Luvassa on oppimista tukevia tehtäviä, opettavia videoita, opittuja tietoja ja taitoja testaavia tenttejä sekä informatiivisia dioja. Monipuolisuus auttaa sinua opiskelijana löytämään itsellesi sopivan tavan oppia ja kehittyä. Lämpöpumppu on yleisnimitys kaikille sellaisille laitteille, joilla siirretään lämpöä tilasta toiseen. Lämpöpumput ovat siis keino lämmittää asuntoja ja rakennuksia. Riippuen lämpöpumpputyypistä, lämpöenergiaa otetaan ulkoilmasta, talon ilmanvaihtoputkiston poistoilmasta, vedestä, maasta tai kallioperästä. Talon ulkopuolelta otettava lämpö on pääosin auringosta peräisin olevaa energiaa, lukuun ottamatta kallioperän lämpöä, joka on suurimmalta osin maapallon ytimestä saatavaa lämpöä. Lämpöpumpuilla voidaan saavuttaa suuria taloudellisia säästöjä ja lämpöpumppu on ympäristöystävällinen vaihtoehto. Tässä komponentissa eli verkkokokonaisuudessa käsitellään lämpöpumppujen yleistä toimintaperiaatetta ja kylmäaineen kiertokulkua. Tutustutaan myös lämpöpumpun eri komponentteihin ja niiden toimintaan. Lisäksi käsittelemme lämpöpumppujen mitoitukseen liittyviä asioita. Tästä kurssista on mahdollista saada myös todistus. Komponentin tavoitteista tärkein on kuitenkin oppia uutta ja kehittyä. Todistus on vain lisäetu, joka voi auttaa osoittamaan sitoutumista ja kertoo saavutuksesta. Haluamme siis kannustaa panostamaan kurssiin täysmääräisesti ja hyödyntämään kaikkia oppimismahdollisuuksia, jotta voit saavuttaa tärkeimmät tavoitteesi.